hieman kesää ja paljon muuta tästä osoitteesta. Kansakunnan perilliset on Mirja Pyykön uusi maanantai-iltojen haastattelusarja. Suomalaisten merkkihenkilöiden lapset tai lapsenlapset kertovat, minkälaisen henkisen perinnön he ovat kuuluisilta sukulaisiltaan saaneet. Sarja alkaa Suomen itsenäisyyden alkuvuosina vaikuttaneista taiteilijoista, Akseli Kaleen Kallelasta, Hugo Simbergistä ja maamme ensimmäisestä presidentistä K.J. Ståhlbergistä. Lähdin ammattikorkean. Minusta tulee tradenomi. Minulla on kaikki hyvin. Menin ammattikouluun. Minusta tulee metallimies. Menin armeijaan ja minusta tuli jääkäri. No lähtin sodan 20-vuotiaan, elämä into täynnä. Rannatin sirpalle katkesi tuon reisiluun poikki ja jäin ketolle makaamaan. Lähdin sotaan alle 19-vuotiaana ja siinä oli silmän menetys ja aivovamma. Menin 18-vuotiaana lotaksi rintamalle. Menetin vasemman keuhkoni. Jouduin rintamalle ja jouduin sotaan. Työllä haavoittuneena minusta tuli sotainvalidi. Sotainvalidien viimeinen valtakunnallinen syyskeräys. Nyt on sinun vuorosi auttaa. Viron turmakopterin musta laatikko paljastaa, että lentäjät ehtivät lähettää hätäkutsuja ennen mereen syöksyä. Liikkuva poliisia repivät riidat on saatu ratkaistua. Irtisanomisiin ei lähdetä. Sveitsissä ja Itävallassa yli 1000 ihmistä on evakuoitu rankkasateiden vuoksi. TV-uutisista hyvää iltaa.